Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Hieman venkoille matkan takamatkalta 8.90 laukkaa yksi Hallan Humu. Keulan kiihdyttää kaksi Meninkö. Hyvä startti takamatkalla numerolta 7 Usvattava. Noussut siellä 3, siellä 2 on 4 Fracker. Sitten neljäntenä Karteeseen 3 Seikkeri, tuntumassa 6 Vauhti Poku. Tämän kannoilla 9 Reissari, sitten laukannut 1 Hallan Humu sekä 8.90. Ollaan kartomassa ensimmäistä kertaa takasuoralle numeron 2 Meninkö Teemu Okkolin komennossa. Rinnalle on ilmestynyt 7 Usvattava ja Santtu Raitala. Tämän kaksikon tuntumassa 4 Fracker Ari Moilanen, kun avauspuolikas täyteen ajassa 32.8. Tästä kolmikosta paremmittaa rakoa numeroon 3 Seikkeri. Toiselle vaihtaa tämän takaa 6 Vauhti Poku. Sitten siitä mitan jääneenä 9 Reissari. Hylätään 1 Hallan Humu Henri Bolström syynä liiat laukat. Numeron 1 juoksu on hylätty. Muita ajaa takaa myös 8.90. Karteessa ollaan matkaa maalin vajaa 1300 metriä. 2 Meninkö Teemu Okkolin kartumassa johtopaikalla etusuoralle. 7 Usvattavan puolittain ulkopuolella. Toisessa parissa nyt 4 Frackeria, 6 Vauhti Poku. Sitten 3 Seikkeri havittelee toiselle radalle. Sitten porukaan tullut mukaan myös 8.90 nyt kolmas sisällä. Seikkeri jää sisäradalle, kun kierros täyteen 31.8 on väliaika. Porukan päättää 9 Reissari. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kolmannessa lähdössä ja 2 Meninkö johtaa 7 Usvattava puolittain rinnalla. 4 Fracker, 6 Vauhtipoku on toinen pari. Sitten kolmas pari, 3 Seikkeri ja 8.90. Joukon päättää 9 Reissari. 800 metriä vielä matkaa maaliin ja 2 Meninkö Teemu Okkoliin johtanut lähdön jokaista metriä. 7 Usvattava tippunut nyt aivan sen ulkopuolelta. Näin 6 Vauhti Poku kääntää kirin kolmannelle. Se saa peräänsä numeron 8.90. Samalla toisella myös rupeaa tsemppaamaan enemmän 7 Usvattava. Johtavan takana 4 Fracker. Kolmas puolikas mennään aikaan 32.9. Numero 7 Usvattava kiertää ja toiselle ilman vetoapua laskeutuu 6 Vauhti Poku. Kolmatta jatkaa 8.90, toiselle vaihtanut hännillä 9 Reissari. Usvattava taipuu ja taipuu häntä joukkoihin, kun 2 Meninkö. 6 Vauhti Poku kärki kaksikkona. Sitten 4 Fracker, hieman kampea ulospäin kaarteessa 8.90. Viidentenä 3 Seikkeri, sitten 9 Reissari. 300 metriä matkaa maaliin. Kolmannessa lähdössä 2 Meninkö Teemu Okkolin kärjessä. 6 Vauhti Poku, Ville Tontti laivan ulkopuolella. 4 Fracker Ari Moilanen kääntää toiseen ulos ja kiriin kolmannelle 4.8.90. Mutta 2 Meninkö johtaa edelleen. 6 Vauhti Poku heittää tiukkaa haastetta. Hyvin tulee kolmatta 4 Frackeria aivan ulkoa 8.90. 100 maaliin. Meninkö kärjessä. 4 Fracker tulee todella hyvin. Samoin 8.90. Meninkö, Fracker, 90. Siinä kärki kolmikkoa, kun voiton ottaa 2 Meninkö. .30,2 päätös 500, 10 minuuttia aikaa lähdön 4 esittely.
Voittajaksi kolmannessa lähdössä vahvistetaan kaksi Meninkö Teemu Ukkoliin, 31-4. Voittajaesittelyssä on kolmannen lähdön voittanut kaksi Meninkö. Team Stone Village Lapista omistaa. Teemu Ukkoli valmentaa ja ohjasti voiton uran toinen täysosuma ajalla 31-4. Samalla uusi tasoitusennätys 8-vuotiaalle Ruunalle. Onnittelut voitosta!